täällä. Noniin, moro vaan kaikki. Se on Aksu ja Veko. Joo, mä tulin kanavalle. Joo, Vertti lähti pois tästä kanavalta. Joo. Mut se pysyy paksuna, koska Veku. Joo. V, tiedättekö te? Mut sori, kun ei oo tullut video. 3 viikkoa. Laittakaa tykkäystä videolle ja tilatkaa kanavalle. Kommenttikenttää, laittakaa teille. Hei, kommentoikaa vaikka kommenttikenttää, mikä teidän lempiurheilulaji. Joo. Mut pitäis me tehdä? Se mun paita näyttää tyhmältä. Hei, otetaanko semmonen, että kumpi tietää enemmän rockibändejä? Että sanotaan vuorotellen rockibändejä, jos ei toisella tuu mieleen tippuu. No ei ketään kiinnosta rocki, kun nää on niin... Entä urheilulaji? Urheilulaji, hei. Ei mitään tommosta, ei ne jaksa katsoa. Oikees mulla näyttää, että mulla on huuli punaa. Tää on ärsyttävää. Onko tässä joku 5G-säteily? Onks mulla? No, shoutout Emil Kuhlman 5G-säteily. Jos sä Emil näet tän, niin sä oot kova. Niin. Tee lisää Ome-TVt. Älä nytten! Kuvaa vähän. Lopeta tän videon kohta. Veku. Tahallas. Mut joo. Shoutout Emil Kuhlman. Eiks niin? Joo, ja sori kun ei oo tullut pitkään aikaa videoa. Just mä sanoin sen. Tänään tulee video. Mutta oikeesti Emil, jos sä... Me puhutaan, kun ei se näytä katoa. Miksi joku Emil kattois tämmössä näitten meidän opinoitten tosiaan videoita? Emil on 1000 kertaa parempi tubettaja kuin tällaiset pikkulapset ja ketkä ei osaa mitään. Oikeesti mun maha taas tai paita menee tolleen. Niin, me ei tehdä tässä videossa mitään. Tää on vaan yksi eko. Hei, pystytkö leikkaa tosta, kun sä painat tosta punaisesta? Osit. Mitäs me tehdään? Mulla ei oo nyt fresh cut. Mennään rampalle. Sais jotain kontenttia, kun mennään rampalle. Me mennään rampalle. Rampalle. Laita ski. No niin. Hei, nyt ei näytä niin paljon, että mulla on huulipuna. Se on hyvä. Joo. Moro. Mun nimi on Aleksi. Ja Vekku, näytä voltti. Okei. Mä en tiedä lähteekö. Ei. Vekun voltti meni vähän mönkää. Mut ei se haittaa. Se oli kuitenkin voltti, mut se meni ländiin, mut sit se kaadui. Verkko kiinni. Olisiko... Tääkö... Haastet rampalla. 20 minät rampalla. No niin, lähtee 20 minät rampalla. Että no, itse asiassa tehdään se vasta kohta, koska että sitten, kun me laitetaan tämän videon nimeksi 20 minät rampalla, niin sitten kun ne tulee tähän videoon, ne näkee, että me ollaan tuolla sisällä. Niin. Eli kohta tulee video. Joo, me lopetetaan. Oho, kamera ei vastaa. Moro. Mitäs tää huuat? No pitäisikö kohta lopettaa tää video ja sit tulee 25 minuuttia dramaa. Mikä 5? Oikeesti? 25. Sä et tiedä, kun sä oot huono. Mikä 5? 25. Se oli 20 minuuttia. Niin mä pidensin sitä aikaa. No it pide. Okei. En mä tässä 5 minuuttia. Ei mitään.
Moro!